Morjes, mä oon Jalosen Jukka ja nyt on koutsaamisen aika. Maalialue. Erittäin tärkeä alue jääkiekossa. 180 senttiä, puoli ympyrä, maali hyvä keskikohdasta. Voisi puhua myös sellaista 80 asteesta. Maalialue on pyhä alue jääkiekossa. Se on nimenomaan maalivahdin alue. Ja siinä ei ole hyökkäävillä pelaajilla mitään asiaa ennen kuin kiekko on sillä alueella. Sinne ei siis voi mennä sörkkiin mailalle eikä sijoittua sinne maalivahdin sivulle ja häiritsee maalivahdin toimintaa. Jos näin tekee, niin seuraukset saattaa olla aika julmat. Voi tulla 2 minuutin rangaistus, voi tulla puolustajalta poikittaista mailaa vähän selkää, eli siellä oikeasti voi polttaa näppinsä. Mä valitsin kotiin turvalliset, hygieeniset ja energiaa säästävät morahanat ja suihkut. Valitsit säkin oikein.